Mä kerron vähän ideoa, miksi mulla on tullut tämmönen pataljoona näitä pikkukavereita. Yleensähän mä piirrän käyttöesineitä ja mulla on ihan selvä mielikuva syntynyt aikaisemmin, ennen kuin mä tuun pöydän ääreen, mitä mä oon tekemässä. Mutta sitten on sellaisia tyhjiä päiviä, kun ei ole oikeastaan mitään ideaa, ja silloin mä skitsailen jotakin, ja nämä on vähän semmoisen tuloksia. Itse mä sanon näitä assistenteiksi, koska kuvailisin, että nämä on semmoisia pikkusia millin ja puolen millin kokoisia, jotka siellä aivopoimussa menee ja pitää niin kuin aivot toiminnassa. Ihan niin kuin netin ja TVn säästökuva. Ja voin kertoa jostain esimerkiksi tästä pienestä kummituksesta. Se oli hyvin pienenä kuvana toi kaveri ja sitä mä kerran kattelin, että miten hän tästäkin saisi tehtyä. Ja siitä se sitten lähti syntymään. Se oli vaan semmoinen 10 sentin pikkuinen kuva ja sitten se päätyi tähän kokoon. Tässä vaiheessa ja ihan oikeassa elämässä se on sitten tuommoinen metrin korkuinen ja pienempi on ehkä 40 senttinen. Toinen hyvä tuote oli, toi Makis Italiassa pyysi mua piirtämään vapaasti seisovan naulakon. Ja silloin mun tuli heti, ensimmäinen idea oli se, että mähän piirrän semmoisen puun, jossa on tällaisia kippuroita mahdollisimman paljon. Ja ne on sitten naulakon oksia ja koukkuja, mihin saa vaatteet. Mä just sanoin, että se oli ehkä 15 sekuntia, kun mä piirsin sen. Ja silloin syntyi tämä puu. Ja nehän teki Italiassa tästä mallikappaleen, hyväksytti sen mulla, tekivät sen styroksista ja sitten ei tapahtunut yhtään mitään, eikä se mennyt tuotantoon. Mä sanoin, että ei se voi sinne teille jäädä, että lähettäkää se mulle. Se oli pantu keskeltä poikki ja se tuli mulle kahtena osana ja minä panin sen pirkon noilla, mitähän nämä ompelupuikkoja ovat, kasaan ja sitten se oli tuolla meidän ulkokuistilla ja sitten oli Martelan kanssa neuvottelu täällä uusista tuotteista ja puhuttiin enimmäkseen tuoleista ja huonekaluista. Ja lähteessä vaan tämä tuotejohtaja ilmoitti mulle, että kysyi multa, että onko mulla mitään semmoista tilanjakajaa. Ja silloin mä ajattelin, että onhan mulla toi puu, joka seisoo tuon nurkan takana, että tule katsomaan. Ja siitä se lähti. Sanoin, että tässähän se on. Voinko saada mukaan? Mä signeerasin ja panin päiväyksen ja sitten se lähti Martelalle ja sitähän on siellä jo muuta vuosi tehty ja se on vielä sillä lailla, että aina kun ostetaan yksi puu, niin siitä menee sitten johonkin kansainväliseen rahastoon rahaa, jolla sitten jossain andeilla istutetaan aina joku 10 puuta jokaisella yhdellä puulla ja nyt siellä on tuhansia puita kasvamassa, oikeita puita. Et ei nämä ihan nämä pienet ötökät, kun päässä pyörii jo hukkaan juosseet siellä poimuissa.